Patrikkiin takaisin. Eli puheeksiottojen lopettamisen tuki nuoren näkökulmasta terveyden edistämisasiantuntija Tuuli Hynynen Syöpäjärjestöstä. Olepa hyvä. Kiitos. Laitetaan esitys jakoon. No niin, hei vaan kaikki. Tuuli Hynynen Syöpäjärjestöstä, terveyden edistämisen asiantuntija ja nuorten terveyden edistämisessä parissa työskentelen. Ja nyt tosiaan nuorten näkökulmalla kuitenkin jatketaan. Ja nyt se, että miten keskustellaan näiden tuotteiden käytöstä sitten nuoren kanssa. No, miksi ylipäätään ottaa asia puheeksi? Nuoruus on kriittinen ajanjakso ja sillä myös nuoruuden aikana kehittyy valtaosa terveyskäyttäytymisestä. Ja nuoruuden vaiheessa on helpompi sitten vaikuttaa niihin terveyskäyttäytymiseen, kuten esimerkiksi nikotiinituotteiden käytölle. Nuoruuteen kuuluu se kokeilun halu, uteliaisuus, kapinointi ja nämä uudet tuotteet ovat kyllä tarjonneet tähän oivan välineen nuorille. Ja kuten tuossa Harri totesikin, niin näistä sähkösavukkeista ja nikotiinipusseista on todella tullut tämmöinen some- ja ryhmäilmiö. Aika lailla yhtä lailla kuten tupakkaa ja nuuskaa, niin myös näihin tuotteisiin liittyy vahvasti myös se ryhmäpaine. Ja nämä tuotteet antaa nuorelle välineen keinon ilmaista itseään ja persoonaansa. Lyhyesti kouluterveyskyselystä. Kouluterveyskyselyssä käy ilmi, että erityisesti tämä sähkösavuke näkyy siellä. Ne kokeilut ja käyttö on yleistä tai jopa yleisempää kuin tupakointi ja nuuskan käyttö ala- ja yläkoulussa sekä lukion tytöillä. Ja nikotiinipussit kiinnostaa erityisesti ammattiin opiskelevia poikia. Ja päivittäinen tupakka- ja nikotiinituotteiden käyttö, puhutaan siis kaikista tupakka- ja nikotiinituotteista, niin niiden käyttö on lisääntynyt. Erityisesti yläkoululaisia lukio-opiskelijoilla, kun katsotaan nyt vuoden 2023 tuloksia. Nyt myös käypähoitosuositus on päivitetty ja siellä on nostettu myös sitten tämä käytön ehkäisyn kohderyhmä ja se on nyt laajentunut yhä nuorempiin, eli ehkäisy pitäisi kohdistaa jopa sinne 9-vuotiaisiin. Sitten myös nuoret itse toivoo, että esimerkiksi oppilaitoksissa näiden tuotteiden käyttöön puututaan enemmän ja myös se, että hyvin pian sen jälkeen, kun nuori on aloittanut käytön ja mahdollisesti jäänyt koukkuun, niin hän myös haluaisi päästä niistä eroon. Ja sen takia se varhainen tuki on erittäin merkittävä siinä, että päästään mahdollisimman pian siitä tuutteesta sitten eroon. Nuorella se käytön lopettamisen prosessi harvoin käynnistyy sillä, että nuori hakee itse apua, vaan sen avun täytyy tulla sen nuoren luo. Ja se, että me nimenomaan nyt tällä linjoilla pystytään tukemaan sitä nuorta siinä käytön lopettamisessa ja herätellä sitä motivaatiota ja pystyvyyttä, että nuori sitten pysyisi erossa niissä tuotteista. Tai sitten, jos hän on ehtinyt aloittaa käytön, niin pystyisi myös mahdollisimman pian lopettamaan. Syöpäjärjestöillä on nuorille suunnattu fressis.fi-sivusto, jossa on tämmöinen kysy asiantuntijalta -palvelu. Ja nämä tuotteet mietityttää myös nuoria. Eli ihan samalla lailla kuin meitä ihmetyttää ne tuotteet, niin myös nuoria. Ja tässä on vaan ihan muutamia nostoja siitä, mitä kysymyksiä nuoret meille lähettää. Eli se, että nuoret tarvitsevat myös sitä luotettavaa ja ajantasaista tietoa ihan yhtä lailla kuin me aikuiset. Nuoren motivoinnista. Harvoin se pelkkä tieto terveyshaitoista motivoi nuorta. Nuori elää tässä hetkessä. Ja sen takia on tärkeää nostaa esille niitä konkreettisia arjen asioita, mitkä on tässä ja nyt. Läheiset, raha on erittäin suuri, minkä hyvin moni nuori nostaa esille, mikä voisi motivoida, terveys ja myös sitten esimerkiksi nämä ympäristöasiat. Ja jotkut nuoret on nostanut myös esille se, että heitä voi vähän haastaa ja myös ihan se kokeilun halu, että pystyykö nuori ylipäätään lopettaa sen tuotteen käytön, niin voi motivoida. Nuoret kaipaa sitä keskustelua ihan myös niin kuin muistakin aiheista, sitä kohtaamista, kannustusta, kehuja. Ja lähestytään niiden voimavarojen ja vahvuuksien näkökulmasta. Ja se, että tärkeää osoittaa, että me ei hyväksytä sitä tuotteiden käyttöä, mutta tärkeää osoittaa, että me hyväksytään se nuori. Niin silloin yleensä useimmiten pystytään sitä vastarintaa vähän lieventämään. Nyt puhutaan terveyskäyttäytymisestä ja se muutos terveyskäyttäytymisessä on prosessi ja se ei tapahdu hetkessä ja ne retkahdukset kuuluu asiaan. Ja se, että muistutetaan ja puhutaan ja tuodaan esille niitä asioita, mitkä nuorta itseään motivoi, pidetään ne mielessä, niin se voi auttaa siinä, että
nuorella herää sitten motivaatio itse lopettaa se käyttö. Syöpäjärjestöissä ollaan kehitetty tämmöinen puheeksioton malli. Ja sen tarkoitteena on se, että kuka tahansa aikuinen pystyisi ottaa näiden tuotteiden käytön puheeksi nuoren kanssa. Ja se, että tässä ei nimenomaan nyt keskitytä siihen valistamiseen ja paasaamiseen, vaan se, että osoitetaan, että ollaan kiinnostuneita niistä nuoren näkökulmista, tuetaan nuorta tunnistamaan niitä omia vahvuuksia. Ja se, että pidetään se keskustelu positiivisena, vaikka ei ollakaan asioista aina samaa mieltä, mutta se, että ollaan avoimella mielellä. Ja nimenomaan nuori saa itse sanottaa niitä omia ajatuksia ja mahdollisesti myös niitä motiiveja sitten lopettaa käyttö. Puheeksioton malli löytyy fressisedu.fi etusivulta. Ja tuohon ollaan koottu myös niitä nuorten kokemuksia ja kommentteja tästä mallista. Eli se, että nimenomaan pidetään se keskustelu avoimena ja positiivisena ja annetaan tilaa niille erilaisille näkemyksille. No, jos se nuori ei sitten käytä näitä tuotteita, niin se on tärkeää myös keskustella niistä. Ja se, että kysyy nuorelta, että mitä ajatuksia ylipäätään näiden tuotteiden käyttöön liittyy, mitä hän niistä tietää, mitä hän niihin suhtautuu. Ja myös se kaveripiirin merkitys. Mitä ajatuksia nuorelle tulee siitä, että jos kaverit käyttää, onko kaveripiirissä esimerkiksi tuttuja tai kavereita, joilla tuotteita on sitten käytössä. Ja se, että mikä nuorta motivoi pysymään erossa näistä tuotteista. Että se on tärkeää, että nuori itse sanottaa niitä sekä meille aikuisille, mutta samalla myös itselleen. Joka sitten vahvistaa sitä nuoren pystyvyyttä ja motivaatiota siinä myös pysymään erossa jatkossakin näistä tuotteista. Muistilista vielä, eli se, että keskustelu on hyvä käydä rauhallisessa tilanteessa ja avoimella mielellä. Nyt jos itsenäni olisi tässä vanhemman hattu päässä, niin ehkä ei siinä tilanteessa, kun se nuori on juuri hetki sitten narahtanut siitä vapen käytöstä, jolloin tunteet kuohuvat, vaan esimerkiksi ammattilaisen vastaanotolla tai sitten muissa tämmöisissä neutraalemmissa tilanteissa, missä kohdataan nuori, niin on erittäin hyviä kohtia sitten ottaa asia puheeksi. Tärkeää, että ollaan kuulolla, ollaan kiinnostuneita niistä nuoren ajatuksista ja se, että se perinteinen valistaminen yleensä johtaa hyvin lyhyen keskusteluun ja siinä harvoin päästään kovin pitkälle. Ja se, että osoitetaan, että me ei hyväksytä sitä tuotteiden käyttöä, mutta että hyväksytään se nuori. Nostetaan vahvuudet, voimavarat, kannustetaan, kehutaan. Ja sitten jos nuori osoittaa kiinnostusta lopettamista kohtaan ja kokee, että hän voisi tarvita lisää apuja siihen, niin on tärkeää sitten olla jo tiedossa valmiina, että mitkä on ne hoitoketjut, mistä se mahdollisesti saa lisäapuja, jos nuori sitten kokee tarvitsevansa. Ja se, että jos nuori ei koe, että haluaa jatkaa tätä keskustelua, niin osoitetaan se, että nuori voi aina palata halutessaan asiaan. Eli jätetään se ovi auki. Se voi olla, että se lyhytkin keskustelu jättää sen pienen siemenen itämään sinne takaraivoon, vaikka nuori ei välttämättä siinä tilanteessa sitä heti ilmaise. Että se, että sillä lyhyelläkin keskustelulla on merkitystä ja hyvinkin pienikin kannustus nimenomaan siltä lähiaikuiselta voi vahvistaa sitä nuoren päätöstä lopettaa käyttö. Näin loppuu vielä muistutuksena, että meillä on tosiaan suoraan nuorille suunnattu palvelu fressis.fi, sisältää tupakka- ja nikotiinituotteet sekä yleisemmin terveyden edistämisen aiheet ja sitten nuorten kanssa toimiville aikuisille ja ammattilaisille fressisedu.fi, mistä muun muassa löytyy se puheeksioton malli. Ja tähän loppuu vielä meidän maksuttomia materiaaleja. Nyt on tullut uusimpana Vapen varjopuolet juliste, joka on nyt tilattavissa. Ja sitten on näitä meidän muita julisteita ja materiaaleja, joita voi ihan maksutta tilata sinne oppilaitoksiin, terveysasemille, nuorisotiloihin, kaikkiin, missä nuoria kohdataan. Ja tuosta löytyykin sitten QR-koodi tuosta sivun alareunasta, jos haluaa heti napata sen talteen, mistä voi tilata, tai sitten tallenteen kautta, tai sitten mahdollisesti materiaat toimitetaan jälkikäteen, niin sieltäkin sitten saatte nettisivut talteen. Hyvä. Minä kiitän.